Selam aleyküm. Rauha olkun teille. Nykyään elämme ajassa, jossa moraalittomuus on levinnyt maailmanlaajuisesti. Yksi tällainen moraalittomuus on homoseksuaalinen käyttäytyminen. He väittävät, että tämä on normaalia harjoittaa tätä homoseksuaalista käyttäytymistä. Quranissa mainitaan, että Allah tuhosi profeetta Lutin kansan tämän epämoraalisen käyttäytymisen vuoksi. Allah lähetti kivisateita taivalta tuhotakseen heidät. Profeetta Lut neuvoi hänen kansalle pysymään erossa tästä epämoraalista homoseksuaalisesta käytöksestä. Hän neuvoi heitä menemään naimisiin naisen kanssa ja täytämään seksuaaliset halunsa, mutta he eivät kuunnelleet ja jatkoivat tätä epämoraalista käytöstä. Vihdoinkin Allah lähetti rangaistuksensa ja tuhosi koko kansan, paitsi jotka välttävät tätä homoseksuaalista käytöstä ja seurasivat profeetta Lutia. Nyt jokaisen maailman muslimin velvollisuus on jatkaa ihmisten muistuttamista sitä, kuinka paha tällainen käytös on. Jos emme muistuta ihmisiä tästä, se voi leviä enemmän ja seuraavassa sukupuolessa yhä useimmat saatavat joutuvat